Itsenäisen Suomen 103. itsenäisyyspäivä. Kulunut vuosi on ollut monella tapaa poikkeuksellinen. Poikkeuksellista tässä vuodessa ovat myös itsenäisyyspäivän juhlalliset. Koronaepidemia on vaikuttanut tänä vuonna meidän kaikkien elämään. Huoli omasta ja läheistemme terveydestä tuli uudella tavalla ja laajuudella elämäämme talven kääntyessä kevääksi. Korona aiheutti tullessaan huolta ja epävarmuutta ennen kaikkea sen johdosta, että tieto taudista, sen oireista, vakavuudesta ja leviämistavoista oli vähän ja se oli osittain epäselvää ja ristiriitaista. Uutiskuvat Manner-Euroopan sairaaloiden ahdingosta aiheutti epätodellisen olon. Keväällä tilanne meillä Satakunnassa tuntui muuttuvan yhdessä viikonlopussa. Erilaiset rajoitukset ja etätyösuositukset astuivat voimaan. Ihmiset jättäytyivät koteihin ja rajoittivat jokapäiväistä asiointia ja harrastamista. Huomasimme, että kaupasta ei enää saanutkaan kaikkea, mitä oli totuttu ostamaan. Maaliskuussa maan hallitus ilmoitti valmiuslain soveltamisesta. Hetki tuntui historialliselta myös Ulvilan kaupungintalolla. Valmiuslaista puhuttaessa on yleensä tuudittauduttu siihen, ettei tuota lainsäädäntöä tarvisi alkaa soveltamaan enää Suomen kaltaisessa vakaassa pohjoismaisessa hyvinvointivaltiossa. Valmiuslakia tai vastaavia säädöksiä on Suomessa sovellettu viimeksi sota-aikaan ja sen jälkitilassa. Tuolloin elettiin erilaisten uhkien maailmassa kuin nyt. Nuo ajat ovat yleensä olleet perinteisempien itsenäisyyspäivän puheiden aineisto. Kulunut vuosi on testannut myös yhteiskuntamme toimintavarmuutta ja sopeutumiskykyä monelta kantilta. Huoltovarmuutemme on odotettu olevan maailman huippua. Näin asia varmasti onkin. Kevät kuitenkin osoitti myös sen, että tämä ei ole itsestäänselvyys. Huoltovarmuudestamme tulee huolehtia aktiivisesti myös jatkossa. Suomi on selviytynyt epidemiasta verrattain erinomaisesti. Olemme soveltaneet ohjeistuksia tunnollisesti arjessamme. Julkinen hallinto
onnistui muuttamaan käytäntöjä joustavasti, josta hyvänä esimerkkinä on siirtyminen etäopetukseen ripeällä aikataululla. On myös ollut nähtävissä, että Suomessa tehdyt strategiset valinnat ja linjaukset ovat olleet oikean suuntaisia ja käytännön toimet oikein ajoitettuja ja mitoitettuja. Tästä on esimerkkinä muuta Eurooppaa ja jopa muita Pohjoismaita parempi tilanne. Myös talouden osalta kaikki uhkakuvat eivät ole toteutuneet, joita keväiset ennusteet antoivat odottaa. Eristäytyminen ja lasten etäopetus on ollut monessa perheessä aiempaa kuormittavampaa aikaa. Yksinäisyys ja syrjäytymiskehitys ovat huolestuttavia. Poikkeuksellisissa oloissa eläminen saattoi tuoda elämään myös uudenlaista läheisyyttä. Kevät laittoi kunkin miettimään asioiden tärkeysjärjestyksiä. Perheiden sulkeutuessa omaan piiriinsä oli monella aikaa lähimmäisimmilleen aiempaa enemmän. Yhteydenpidon siirtyessä etäyhteyksiin moni piti yhteyttä kauempana olleisiin läheisiinsä aiempaa tiiviin. Nyt elämme jo monessa mielessä selkeämmässä tilanteessa. Tietämys koronasta ja sen käyttäytymisestä on täsmentynyt koko ajan. Ensimmäiset uutiset rokotteiden valmistumisesta on otettu ilolla vastaan. Odotettavissa on kuitenkin edelleen epävarmuutta siitä, koska voimme palautua normaaliin elämäämme vailla rajoituksia ja erilaisia suosituksia. Toivotaan, että nuo ajat ovat näköpiirissä mahdollisimman pian. Uskon vakaasti, että suomalainen yhteiskunta selviää poikkeuksellisista ajoista jatkossakin erinomaisesti. Kulunut vuosi on osoittanut, että meiltä löytyy edelleen päätöksentekokykyä, joustavuutta ja päämäärätietoisuutta, jota poikkeukselliset olot vaativat. Itsenäisyyspäivänä on oikea aika muistella menneitä sukupolvia ja veteraaneja tehdystä työstä isänmaan hyväksi. Heidän ansiostaan meillä on isänmaa ja syy juhlia itsenäisyyspäivä. Tänä vuonna tarpeen on kiittää myös teitä kaikkia, jotka ovat joutuneet joustamaan arjessaan suojellakseen kaikkia muita. Oikein hyvää ja rauhallista itsenäisyyspäivää teille kaikille. Eteni aukeaa, jotenkin laukeaa vain.
sotiemme veteraanit, aviopuolisot, lesket. Vuosen vaihe on kohta nurkan takana ja ikää harteillemme meille jokaiselle on tullut lisää. Toimintakykymme alkaa hiipua, tarvitsemme ulkopuolista apua. Apu on tarpeellinen ja tarvittaessa sitä saadaan lähimmäisiltä yhteiskunnalta, mutta kuitenkin tämä meidän avun saantimme riippuu meistä itsestämme. Haluammeko sitä vaiko emme? Ikääntyminen tuo usein avun tarvetta ja toimintakykymme hiipuu. Mutta kuitenkin elämme aina päivän kerrallaan. Niin kuin sotainvaliidin virrestä lauletaan, että vaivalloinen on täällä tie, mutta sua kohti kuitenkin se vie. Ja näinhän se on, sitä yhtä taivaallista kohti meidän jokaisen tiemme on niin kuin matkalla. Toivotan meidän jäsenistöllemme rauhaisaa joulua ja onnellisia hetkiä vuoden 2021 jokaiselle päivälle. Sankarivainajien muistoa kunnioittaen. Sotaorvot, sotiemme veteraanit, sotilaspojat, reservijärjestöt, Karjala-seura. Itsenäiselle Suomelle. Ollaan ylpeitä suomalaisuudesta ja siitä, että olemme syntyneet Suomessa. Nostetaan kuppi. Kippis. Arvoisat sotiemme veteraanit, hyvät kuulijat. Vietämme tätä itsenäisyyspäivää täysin poikkeavissa olosuhteissa. Uskon kuitenkin, että saamme tehtyä tästäkin itsenäisyyspäivästä juhlallisen ja ikimuistettavan. Itsenäisyyttä voi varsin hyvin muistaa ja kunnioittaa myös näin. Kiitetään, kunnioitetaan ja muistetaan yhdessä kaikkia heitä, jotka ovat itsenäisyytemme aikanaan taistelleet ja myös rakentaneet.
Toivotamme kaikille kuulijoille hyvää itsenäisyyspäivää, Jukka ja Karita Moilanen. Itsenäisyysjulistus hyväksyttiin Suomen eduskunnassa. Reilun 100 vuoden aikana Suomi on noussut yhdeksi maailman onnellisimmista maista, jossa osaaminen monella alalla hipoo maailman kärkiluokkaa. Sanotaan, että Suomi on mahdollisuuksien maa. Meille nuorille itsenäisyys merkitsee vapautta päättää omista asioistaan tai liikkua kauniissa ja puhtaassa luonnossa. Itsenäisyys merkitsee myös tasa-arvoa ja yhdenvertaista kohtelua. Meillä jokaisella on lähes yhdenvertaiset mahdollisuudet vaikkapa kouluttautua ja sitä kautta menestyä elämässä. Voimme siis olla ylpeitä itsenäisyydestä ja sen meille tuomasta vapaudesta. Itsenäisyyspäivänä muistellaankin usein samoja asioita, sotaa, kärsimystä ja lopulta voittamista. Pieni pohjoinen kansamme piti pintaansa suurvallalta ja on noussut yhdeksi vauraimmista ja hyvinvoivimmista valtioista. Rauhan aika on kestänyt jo pitkään. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, ettei nuorilla oikeastaan ole enää nykypäivänä henkilökohtaisia kosketuksia sotaan tai sota-aikaan. Kovin harva meistä nuorista on päässyt kuulemaan tuon ajan tarinoita omilta sukulaisiltaan. Suomen uhraus itsenäisyyden puolesta oli suuri, ja se pysyikin miehittämättömänä koko sodan ajan. Kovin vähän tulee arjessa mietittyä, miten jos asiat olisivatkin menneet toisin. Millainen tilanne voisi olla juuri nyt? Itsenäisyys on iloinen asia, josta voimme olla ylpeitä. Suomessa ja täällä Oulussa asiat ovat hyvin, vaikka kehitettävää aina löytyy. Kehitettäviä asioita voimme edistää työtä tekemällä sekä pitämällä kaikki kehityksen mukana. Ketään ei saa jättää yksin. Suomen tulevaisuuden rakentaminen on yhdessä tekemistä, jossa kaikki tuntevat osallistumansa. Suomi on selvinnyt monesta, mutta haasteet eivät vieläkään ole ohitse. Viime keväänä valmiuslaki otettiin käyttöön ensimmäistä kertaa sitten sotien. Suomi on kovan päivän edessä, kun uusi vihollinen uhkaa Suomen lisäksi koko maailmaa. Tärkeintä tässä tilanteessa on kuitenkin se, että meillä on toivoa. Toivolla on valtava voima. Epävarmuuden keskellä se antaa sitkeyttä ja auttaa katsomaan eteenpäin. Koronakriisin myötä monella nuorella toivo on ollut hukassa, mutta kun katsoo taaksepäin, mistä kaikesta olemme yhdessä selvinneet, toivo voi palata. Suomi on selvinnyt ja tästäkin se tulee selviämään. Ulvilaisten nuorten puolesta haluamme toivottaa oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Thank you.
Hyvää itsenäisyyspäivää. Happy Independence Day for Finland. Finland on tokuritsukinenbi. Omenetouzaimasu. Hyvää itsenäisyyspäivää täältä sote-keskuksen väeltä ja muistakaa pitää turvaväleistä huolta myöskin juhliessa. Riitalan työväen yhdistys toivottaa kaikille ulvilalaisille hyvää itsenäisyyspäivää. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää ulvilalaiset. Mä olin tässä ohi kulkemassa ja sen mahdollisuuden tervehtii teitä. Suomen itsenäisyys on meille kaikki kaikessa. Se on arvokas asia. Meidän menneet sukupolvet on itsenäisyyden meidät taistelleet. Meidän tehtävämme on pitää Suomesta hyvää huolta. Nyt meillä on kaikenlaisia murheita. Edessä meillä on korona päällä ja monella tavalla niin kuin maailma on muutoksessa ympärillä. Mutta kyllä me pärjätään. Me pärjätään oikein hyvin. Suomalaiset on hyvää väkeä ja suomalaiset osaa hoitaa hommansa. Kunhan me vaan tehdään päättäväisesti töitä tulevaisuuden puolesta, niin meidän isänmaan huominen on oikein hyvän näköinen. Vielä kerran hyvää itsenäisyyspäivää teille. Pitäkää Suomen lippu korkealla. Itsenäisyyspäivä ja siunattua adventin aikaa. Hyvät kuulijat, olemme tänä vuonna eläneet hyvin poikkeuksellista aikaa. Koronapandemia sekä siitä seuranneet rajoitustoimet ja epävarmuus ovat koskettaneet meitä kaikkia. Ajat ovat olleet vaikeat. Varmasti henkisesti raskaimman kuorman ovat kantaneet riskiryhmiin kuuluvat henkilöt ja heidän läheisensä. Samalla esimerkiksi lapsiperheiden arjen ovat mullistaneet etäkoulu ja harrastusten peruuntuminen. Uskon itse, että vaikeat ajat nostavat myös parhaat piirteemme esiin. Olemme nähneet, kuulleet ja lukeneet siitä,
miten ihmiset ovat tukeneet toinen toisiaan ja välittäneet läheisistään. Yhteishenki on vahva. Haluan kiittää kaikkia, jotka haastavina aikoina ovat voineet myös auttaa muita, ja toivon, että tämä lähimmäisen rakkaus jää meille muistoksi sitten, kun pandemia on viimein ohi. Historiallisesta ajasta on hyvä muistaa tuo yhteenkuuluvuus. Luotan siihen, että korona väistyy ennemmin tai myöhemmin, viimeistään silloin, kun turvallinen rokote on valmis. Mutta ennen tätä pitää jaksaa vielä hetki. Koronatartuntojen ehkäisy on kiinni itse asiassa jokaisen meidän omasta käytöksestä. Vetoan siis siihen, että jokainen noudattaa hygieniaohjeita, annettuja maskisuosituksia sekä vähentää tarpeettomia lähikontakteja. Tärkeää on myös se, että koronan meihin ja yhteiskuntaan jättämät negatiiviset jäljet eivät jää pysyviksi. Pandemian jälkeen tarvitaan jälleenrakennusta, että koronan aiheuttama hyvinvointivelka ei jää maksamatta. Myös tässä työssä tarvitsemme toinen toisiamme. Sanalaskussa sanotaan, että pimeintä on juuri ennen aamun koittoa. Tänäkin vuonna vuoden lyhin päivä, talvipäivän seisaus, tulee 21. joulukuuta. Sen jälkeen päivä jälleen pitenee ja käännymme kevättä kohti. Käännymme siis myös toivoa kohti. Toivon, että poikkeuksellisesta ajasta huolimatta jokainen teistä löytää itsellensä sopivan tavan viettää itsenäisyyspäivää. Pitäkää itsestänne huolta, pitäkää läheisistänne huolta ja noudattakaa viranomaisten ohjeita. Näissä tunnelmissa haluan toivottaa teille kaikesta huolimatta rauhaisaa ja mukavaa itsenäisyysjuhlaa.